Tapahtui tammikuussa 17. päivä 2024. Olin vastapäisellä jumppasalilla katsomassa ja huomasin Solin työntekijän hääräilevän roskiksien luona. Siinä oli semmonen pitkä parrakas mies ja se pälyili ympärilleen samalla kun se kantoi auton takakontista roskia tommoseen taloyhtiön pieneen roskikseen. Se vaikutti vähän epäilyttävältä. Käydään katsomassa mitä se Sollin mies tänne oikein toi. Tähän sieltä putosi ilmeisesti kiuaskiviä ja nuuskatölkki. Sitten potki niitä tonne lumihankeen, kun se ei jaksanut poimia niitä. Tänne se dumppasi tämmösen ison muovikassin. Täältä löytyy jotain purkumateriaalia, joku letkun pätkä ja pahvia. Lisää pahvia. Jotain ihme kontrollereita. Lisää kiuaskiviä. Olisikohan täällä ollut kiukaan asennus. Tänne se dumppasi tyhjät kiuaskivilaatikot. Pahvit olisi voinut tietysti viedä pahvinkeräykseen loputkin. Ja en tiedä onko tää järkeä niinku täyttää tää taloyhtiön roskikset sit tämmöisellä niinku asennusjätteellä. En tiedä mikä on Sollilla käytäntö. Tervehet sinne Sollille. Tilannepäivitys viikkoa myöhemmin. Päätin tulla katsomaan, että onko täällä mitään tapahtunut. Nimittäin mä laitoin heti viikko sitten sinne Sollin asiakaspalveluun äskeisen videon vähän niin kuin reklamaationa. Ja he lupas sitten laittaa tämän alueen päällikölle niin tiedoksi tämän keissin. Ja tosiaan, kuten videolta näkyy, niin täällä ainakin nämä kiuaskivet edelleen pitkin poikin. Ja isot roskat on kyllä hävinnyt, siellä on pahvia vielä pikkasen jäljellä, mutta se iso säkki on hävinnyt. En osaa sanoa, että onko se normaalisti tyhjennetty vai ei, onko siellä joku käynyt siivoamassa, mutta ainakin nuo kivet ja muut roskat on vaan tuossa edelleen penkössä. Juttelin sitten paikallisen tutun kanssa, joka asuu tässä taloyhtiössä, niin he ovat kummastelleet, että mistä kivet ovat peräisin, että ainakaan yleisesti ei ollut tiedossa mitään remppaa täällä main.